Näin lainaat kirjan Bradsam Reader-sovelluksessa iPhoneilla tai iPadilla. Avaa sovellus ja avaa sen yläreunasta kuvake, jossa on 3 viivaa. Saat esiin listan, jonka ensimmäisenä otsikkona on Haku. Avaa otsikko. Saat esille ruudun ja näppäimistön. Aloita kirjoittaminen. Kirjoita kokonaisia sanoja, kuten minun tarinani, Valtari tai vaikka peruskouluhistoria. Paina näppäimistössä Enter-näppäintä. Saat esiin tuloslistan. Avaa valitsemasi kirja. Valitse Lainaa kirja. Vahvista laina. Palaa kirjahyllyn näkymään kuunnellaksesi kirjaa. Kirjan siirtyminen kirjahyllyyn voi kestää muutaman minuutin.